Vuonna 1908 ranskalainen teollisuusmies Albert Kahn käynnisti kunnianhimoisen valokuvaushankkeen. Hän palkkasi kuvaajia tallentamaan valokuviin ja filmille maapallon elämää. Kahnin idealistinen ajatus oli, että vieraiden kulttuureiden tunteminen edistää rauhaa ja kansojen välistä ymmärrystä. Hän käytti valtavia summia varustaessaan kuvausryhmänsä ajan uusimmalla tekniikalla. Värivalokuvat otettiin niin kutsutulla autokromimenetelmällä. Se oli ajan käyttäjäystävällisin värivalokuvatekniikka. Kahnin kuvaajat ottivat viime vuosisadan alun ensi vuosikymmeninä yli 70 000 värivalokuvaa ja 100 tuntia filmiä. Tähän valtavaan kuva-arkistoon mahtuu niin historian käännekohtia kuin herkkiä arkielämän hetkiä. Moni kokoelman upeista valokuvista on otettu 20-luvulla. Aikana, jolloin vanhat imperiumit alkoivat hajota, uudenaikainen tekniikka muutti ihmisten elämää ja Eurooppa ponnisteli korjatakseen ensimmäisen maailmansodan tuhot. Marraskuussa 1918 pariisilaiset juhlivat aselepoa, joka oli lopettanut sodan Saksaa vastaan. Times-lehden kirjeenvaihtaja raportoi seuraavasti. Pariisilaisten riemu on rajatonta. Kaupungissa hurrataan ja lauletaan marsejeesia. Albert Kahnin kuvaajat taltioivat filmille ihmisten juhlariemua kaupungin kaduilla ja boulevardeilla. I think that footage is fascinating because it really captures the outpouring of tremendous emotion, of pent-up feelings at the signature of the armistice. After 4.5 years of hardship, economic hardship, suffering, the loss of loved ones, I think very few of us will ever live through a moment like that. Pariisin kaduille oli asetettu esille saksalaisilta sotasaalina saatuja aseita ja lentokoneita. The notion of illustrating the victory in the simplest possible way is to bring home the weapons of war of the other side. Now, of course, these are also symbols of the broken soldiers on the other side, but without the ghoulishness of displaying their bodies. We see this more static and sober representation of the end of the war, the sort of spoils of war, as it were, versus what can only be described as, a jubilant celebration of a return to life. Pääkaupungin kaduilla juhlittiin äänekkäästi, mutta vain muutaman 10 kilometrin päässä levittäytyi hiljaisuus. Länsirintaman taistelukentät olivat muuttuneet valtavaksi hautausmaaksi. Kahnin valokuvaajat taltioivat kauhistuttavia näkymiä, kun niityltä etsittiin kaatuneiden ruumiita. Où l'on voit un trou d'obus et puis à l'évidence des restes humains avec leur uniforme. C'est une image que l'on n'aurait pas trouvée dans les archives de la planète pendant la période de la guerre. Il ne s'agissait pas de démoraliser la population. Mais après la guerre, ce type d'image est un témoin. Elle acquiert le même statut que les images des ruines ou autres, c'est-à-dire témoigner de ces changements de la société survenus à cause de la guerre.
It would have been a daily event for people who returned to the ruins to encounter the dead themselves. And there's real tension between reconstruction and remembrance in this sense, because farmers who are returning to the ruins, they want to restore their earth as soon as possible to productivity. And if they come across bodies, they are legally bound to inform their mayor that there are bodies in their fields and that these bodies need to be identified, and ultimately graves have to be dug for them. Therefore, they're left with a choice. Do they do what is morally and legally right, or do they simply plough these bodies back into the land so that they can start restoring their earth as soon as possible? Omaisten tuli maksaa läheisensä ruumiin etsimisestä 15 frangia. Toiset 15 frangia maksettiin kuljetuksesta ja vielä 20 frangia hautaamisesta. Gravediggers were uncovering around 20 bodies a day in the immediate aftermath of the First World War. Most of them, because of the filthy nature of their occupation, would have been very, very highly paid, but they would have found it necessary to get drunk before they even started work because of the stench that came from the rotting corpses in the battlefield. Ensimmäisessä maailmansodassa kaatui yli 8 miljoonaa sotilasta. Konflikti muutti Euroopan täysin. It's a landscape of total devastation. In regions such as the Somme, 30 million cubic metres of earth will be required to fill the trenches, mazes, dugouts and shell holes which remained there after the First World War. There are thousands and thousands of tons of unfired shells in the earth. There are dead bodies. There is barbed wire sufficient across the Western Front, sufficient to wrap round the equator of the earth 7.5 times. Sota oli ensimmäinen, jota oli käyty ilmasta käsin. Kahnin filmiryhmä sai käyttöönsä sodan aikaisen tiedustelulentokoneen, joka mahdollisti lintuperspektiivin. Filmikamerat kuvasivat Ranskassa 250 kilometrin suuruisen kaistaleen, joka oli täynnä maan tasalle tuhoutuneita kaupunkeja ja kyliä. The major impact of the First World War was in its legacy of ruined towns, villages, ruined countryside. I think Kahn, coming from where he did on the borderland, if you like, between the two great combatant nations, France and Germany, would have been particularly aware of the sheer scale of devastation. And I think he would have had a special interest in collecting that footage as an awful warning. Kahnin arkiston ilmakuvat ovat tärkeitä historiallisia dokumentteja siitä tuhosta, joita saksalaisten hyökkäykset ranskalaiskaupunkeihin ja kyliin aiheuttivat. Jälleenrakentamisen arvioitiin kestävän vuosia ja maksavan miljardeja frangeja. Ranska vaati Saksaa korvaamaan sen aiheuttamat tuhot ja liittämään korvauksen rauhansopimuksen ehdoksi. Ensimmäisen maailmansodan aselepo oli allekirjoitettu marraskuussa 1918, mutta rauhansopimus allekirjoitettiin vasta kesällä 1919. Rauhansopimuksen allekirjoitus tapahtui 28. kesäkuuta 1919 Versailles palatsissa Ranskassa. Les conférences de la paix à l'issue de la Première Guerre mondiale sont soudain la matérialisation de l'idéal d'Albert Kahn.
Et là, quel que soit leur mode de pensée, leur culture et l'histoire propre à leur nation, tout d'un coup, ces hommes de bonne volonté se rassemblent. Kahnin kuvaajat pääsivät Versailles kuuluisaan peilisaliin ikuistamaan filmille historiallisen kokouksen. For Albert Kahn to have been able to send cameramen into the Hall of Mirrors in Versailles to film the signing of the peace treaty and the document itself up close shows that that he was extremely well connected. Very few people would have been in a position to do that. Saksalaisdelegaatio piti rauhanehtoja ankarina ja nöyryyttävinä. When the treaty had been presented to them initially, they had protested on several grounds and had been told basically they had two choices. One was to sign the treaty and accept German responsibility for having started the war and German responsibility for paying for the reconstruction of Europe, or they could go home and hostilities would recommence with the Allied armies on the borders of Germany ready to march to Berlin. Rauhansopimuksessa määrättiin, että Saksa joutui luovuttamaan Elsassin ja Lothringenin Ranskalle. Saksan armeijan kokoa rajoitettiin ja Saksalle asetettiin ankarat sotakorvaukset, jotka tuli suorittaa rahana tai teollisuustuotteena. Rauhansopimuksen tarkoitus oli estää Saksan sotatoimet tulevina vuosina. Rauhanneuvotteluissa päätettiin lisäksi uuden kansainvälisen järjestön perustamisesta. Kansainliiton tarkoitus oli vähentää maiden välisiä konflikteja. It was an attempt to circumscribe the sovereignty of individual states and their capacity to go to war by placing them within a society which would act as a buffer when war crises emerged. Albert Kahn kannatti kansainliiton perustamista. Hän kirjoitti sodan aikana: "Kun omaksumme uuden tavan ajatella, sodat loppuvat ja löydetään rauhan tie. Vanhojen virheiden toistaminen on kaaoksen, pimeyden, anarkian ja tuhon tie." The League of Nations was a visionary project, by and large the brainchild of the American President Woodrow Wilson, and it provided the basis of the current United Nations today. Woodrow Wilsonin ihailijana Kahn varmisti, että kamerat olivat paikalla, kun Yhdysvaltain presidentti saapui Pariisiin. Albert Kahn was a liberal pacifist who viewed war in some sense as deeply disturbing, as an outrage. And that, I think, is why Albert Kahn was such a committed supporter of the League of Nations and why he devoted his filmmaking and photographing projects towards trying to ensure that that new peace was built. Kansainliiton päämaja sijaitsi Sveitsissä. Kahnin planeetan arkistossa on joitakin harvinaisia filmejä ja valokuvia, jotka on otettu Kansainliiton ensimmäisistä istunnoista. Although later in the interwar period an elaborate palace was built, in the crucial period of the 1920s it sat in a large church hall. And that church hall, which Albert Kahn's photographers documented, was a rather simple, primitive even, setting for these momentous decisions and debates which occurred. Kansainliiton perustamisesta päätettiin Versaillesissa Saksan delegaation läsnä ollessa, mutta jäsenyyttä liittoon Saksalle ei myönnetty. Versailles rauha aiheutti saksalaisissa suurta katkeruutta. Se menetti sopimuksen myötä maa-alastaan yli 10%. Yksi alueluovutus koski Elsassia,
jonka Ranska oli menettänyt Saksalle Ranskan Preussin sodan jälkeen. Albert Kahnille näillä kuvilla oli erityistä merkitystä. Hän oli syntynyt Elsassissa ja joutunut jättämään synnyinseutunsa alueen siirryttyä Saksaan vuonna 1871. Nyt lähes puoli vuosisataa myöhemmin Kahnin kuvaajat lähtivät Elsassiin kuvaamaan tuota Kahnille rakasta seutua. I'm particularly struck by this photo. This is the future of Alsace, the new generation. Small children who, of course, were going to be French. The irony, of course, is that as young Alsatians, they would have only spoken German. Their parents spoke German at home, or Alsatian German. They were taught German at school. And yet, on the 26th of November, their German-speaking teacher would have been dismissed, would have been sacked, and the next day a French speaker from the interior of France would have come into the classroom and addressed the bewildered children in French. Kahn halusi taltioida kuviin sodan jälkeistä Ranskaa, mutta myös elämää Englannin kanaalin toisella puolella. Olihan Iso-Britannia ollut sodassa Ranskan tärkein liittolainen. Kesällä 1919 Lontoon keskustassa liehuivat ympärysvaltojen liput, jotka oli asetettu kaupunkiin juhlaseremonian ajaksi. Tämä valokuva on otettu varhain aamulla Oxford Streetiltä. Siinä nähdään voitonpatsaat, jotka kauppias Gordon Selfridge oli tilannut tavaratalonsa edustalle. A lot of the pictures taken either a few days before or a few days after the victory parade, the city is incredibly deserted. There's a simple technical explanation for this. The long exposure times make all moving things disappear. But then there's a really useful emotional quality to that. You know, what had happened was really nothing short of apocalyptic. You just get this real sense of it being a land where there's this pall of death hanging over the city. Voitonparaati järjestettiin Lontoon keskustassa kesäkuun 19. päivänä 1919. Siihen osallistui 15 000 miehen joukko-osasto 14 ympärysvaltojen maasta. This for me is one of the most remarkable pictures from the archive. More than that, it's one of the most remarkable pictures of that period I think I've ever seen. There's this great army of soldiers walking through London, and they, although they're there to receive the tribute of the crowd, they're also there to offer tribute to the dead. And I think one of the things that makes it so remarkable is because of the long exposure time, what is a marching column of men just becomes this weird river flowing through the banks of spectators. So what happens is that the picture becomes a picture of the missing, of those who didn't make it back. Whitehallissa paraati kulki vastikään pystytetyn sankarivainajien muistomerkin ohi. Kenotafi oli alun perin tarkoitettu väliaikaiseksi, mutta siitä tuli tärkein ensimmäisen maailmansodan kaatuneiden muistoksi pystytetyistä monumenteista. The government, acutely aware of the cost of the war, had asked the Great Society architect Sir Edwin Lutyens to design a temporary monument which would place the dead at the heart of the victory commemoration. And of course the cenotaph is an empty tomb. So the dead were there right at the heart of the commemoration from the start. It was calculated that if all of the empire's million dead
marched 4 abreast down Whitehall, it would take them 3.5 days to clear the cenotaph. Voitonparaatin juhlallisuuksien aikaan, kun nämä valokuvat on otettu, kenotafi oli pelkkä kipsimalli. Vasta myöhemmin se veistettiin Portlandin kiveen. The photograph is very interesting because it shows us these banks of flowers around it, so that by popular acclamation, the government realized that it had to turn this temporary monument into the permanent cenotaph that we still have today. I see it as the most powerfully sacred monument in the 20th century in Britain. The word is to the glorious dead. It was essentially a statement saying that we glorify those who die in war, and we do not glorify war itself. Britannian tapaan Ranskassa pystytettiin kaatuneiden muistomerkkejä. Sodan jälkeisinä vuosina kyliin ja kaupunkeihin rakennettiin jopa 38 000 monumenttia. Ensimmäinen maailmansota vaati enemmän uhreja kuin yksikään aiempi sota. Yhdellekään sodalle ei ole omistettu yhtä paljon muistomerkkejä. Yksi suurimmista muistomerkeistä rakennettiin Verduniin, jossa käytiin sodan verisimmät taistelut. Useita kuukausia kestäneiden taistelujen aikana Saksan ja Ranskan armeijat ampuivat alueelle jopa 26 miljoonaa granaattia. At Douaumont, on the Verdun battlefield, site of some of the fiercest fighting, one of the most important French war memorials was set up after the war. It is built in the form of a Breton church tower with a light at the top of it. It commemorates inside those who fought at Verdun, the missing of Verdun, those whose bodies were never found. Muistomerkin sisäpuolella kiveen on hakattu kaikkien niiden sotilaiden nimet, jotka uhrautuvat maansa puolesta. Pohjakerroksessa ovat 130 000 tuntemattoman sotilaan viimeiset jäännökset. Kahnin valokuvaajat kävivät Douaumontin muistomerkillä vuonna 1920. Verdunin taisteluissa kaatuneiden luukammio sijaitsi aluksi kuvan puurakennuksessa. This sacralization of the great battlefield of France is something that had to be in the archive because the most important legacy of the war was its monstrous capacity to kill. Anyone who had a pacifist vision, as Kahn did, would go to Douaumont, because to go there is to realize that war is impossible, unthinkable. Uusi Douaumontin muistomerkki valmistui vuonna 1927. Öisin tornin lamppu valaisee sankarivainajien haudat. Hautoja on muistomerkin ympärillä kaikkiaan 15 000. Matkat Pohjois-Ranskan tuhoalueille olivat suosittuja sodan jälkeen. Il y a eu en quelque sorte un tourisme de guerre qui s'est développé.
En ce qui concerne Albert Kahn, il s'est rendu sur les lieux. Il a voulu constater par lui-même l'ampleur de ces dévastations. Sairaaloisen uteliaat matkustajat loukkasivat usein paikallisten tunteita. There were two types of day trippers as far as they were concerned. The genuine pilgrims who would go to the sites of memory across the Western Front, or those who were coming to search out the grave of a lost loved one. But there was also a very voyeuristic element. Returnees to the ruins who had had such a hard time in the interior were apt to see the people who were coming in trainloads across the ruins as real voyeurs who were coming simply to view the freak show, to look at people who they heard described as savages and troglodytes amongst all the filth and muck of the Western Front. Sodan jälkeinen Ranska ponnisteli korjatakseen sodan tuhot. Viljelysmaat yritettiin saada jälleen tuottamaan, kyliä ja kaupunkeja jälleen rakennettiin. Joka kolmas nuori mies oli kuitenkin kaatunut tai haavoittunut sodassa. Ranskan täytyi turvautua ulkomaiseen työvoimaan. Pour la reconstruction, beaucoup de travailleurs immigrés sont venus. D'abord parce que beaucoup de soldats ayant été tués à la guerre, il y avait un déficit de main-d'œuvre important. Et en plus de ça, il fallait tout reconstruire. Alors, on voit arriver donc des Italiens, surtout pour les travaux du bâtiment. On voit aussi arriver un peu de Portugais dans le bâtiment aussi. Et puis pour l'agriculture, c'est surtout des Polonais, un petit peu de Russes. Donc un énorme afflux de main-d'œuvre étrangère qui s'est finalement la plupart du temps fixé. Hein, beaucoup sont mariés avec des Françaises. Il y avait moins d'hommes. Hein. Ranska vastaanotti Euroopan maista yli 500 000 työntekijää, mutta vastaanotto ei ollut aina lämmin. The French were very suspicious of the foreigners who came to work on the reconstruction. They were very much hated and seen as a racial threat to the true Frenchmen, whose numbers are clearly depleted by the bloodshed during the First World War. Koillis-Ranskassa varttunut Raymond Roncoroni joutui kuulemaan lapsena solvauksia, koska hänen isänsä oli italialainen siirtotyöläinen. Dans mon village, la majorité des habitants hommes étaient ou des Polonais ou des Italiens. Quand on nous insultait macaroni et tout ça, manger le pain des Français, mais ça n'a pas duré longtemps parce que nous étions costauds. Nous, les fils d'immigrés polonais, italiens, nous étions plus nombreux à l'école que les Français. Siirtotyöläiset saapuivat maahan, joka painiskeli asuntopulan kourissa. Ranskassa oli sodan jäljiltä 2,5 miljoonaa koditonta. Moni siirtotyöläinen saikin kodikseen nopeasti kyhätyn puuhökkelin. They were incredibly leaky, or some of them were indeed rotten. What they were provided with by way of repairs was just roll upon roll of tarred cardboard, which would last, I guess, a matter of weeks before it too began to leak. Newspapers in the ruins would refer to these as aquarium huts during the sort of rainy times and said, you are best off going to bed with an umbrella because you are sure to get wet by the morning. Hellessä toi mukanaan omat ongelmansa. Cecil Derlot varttui Soissonissa, jota saksalaiset pommittivat rajusti sodan aikana. Koulua käytiin väliaikaisessa puurakennuksessa, joka oli lähes hengenvaarallinen aurinkoisella ilmalla. Il a fait tellement chaud en 1921 qu'on allait à l'école en jupon. Et on a même arrosé le toit des maisons, des baraques, puisque nous étions dans des baraques. On les a arrosées pour pas qu'elles brûlent. Je suis allée 1 an peut-être dans une école comme ça en bois.
Talojen rauniot olivat jatkuva muistutus konfliktista. Ranska ja muut ympärysvaltojen maat suhtautuvat yhä epäillen entiseen viholliseensa. Joulukuussa 1918 ympärysvaltojen joukot miehittivät strategisesti tärkeän Reinin maakunnan. By the terms of the Treaty of Versailles, the Allies occupied the Rhineland of Germany for a period of 15 years. And the Rhineland was made permanently a demilitarized zone. This was to prevent it being a springboard for unexpected invasions of France. If Germany refused to fulfill its commitments, these troops in the Rhineland would be in a good position to move into Germany proper and march through to Berlin to reimpose the peace settlement on Germany by force. Ranskan trikolorilippu liehui nyt Saksan maaperällä. Reininmaalla kaikkiin kyltteihin lisättiin ranskankielinen käännös. Saksa oli sodan jäljiltä sekasortoisessa tilassa, niin poliittisesti kuin taloudellisesti. Sotakorvaukset olivat maalle ylivoimainen taakka. Versailles rauhansopimuksessa Saksa määrättiin korvaamaan sodan aikana aiheuttamassa tuhot ympärysvalloille. Korvaussumma oli valtava, yli 6,5 miljardia puntaa. An Allied commission was set up to determine the amount that the Germans should pay, but in 1922 the Germans stopped paying. And it seemed as if the British and the Americans were prepared to accept this. The French, and with them the Belgians, weren't. And they therefore moved beyond the Rhineland into the Ruhr in order to physically take the reparations and maintain their payment. Vuoden 1923 tammikuussa Ranskan tankit vyöryivät Ruhrin teollisuusalueelle, jossa sijaitsivat Saksan hiilikaivokset ja suurimmat tehtaat. Tehtaiden työntekijät kävivät vastarintaan ranskalaisia vastaan. The response to the invasion of the Ruhr surprised everybody. They'd invaded other chunks of territory in 1920 and so on, and had always been met with a passive, if unfriendly, reception. This time, however, the workers in the Ruhr, the trade union organised workers, refused to cooperate in any way. The railwaymen sabotaged the railways. The coal miners refused to mine coal for the reparation authorities. The steel men threatened to damp down their furnaces. In fact, economic life in the Ruhr quickly came to a stop. Saksan talouskriisi syveni, kun tehdastuotanto pysähtyi. Hallitus alkoi painattaa lisää rahaa ja inflaatio lähti laukkaamaan. Vuoden sisällä leivän hinta nousi muutamasta pennistä 340 miljoonaan markkaan. Talouskriisin takia miljoonat saksalaiset näkivät nälkää. Talouden sekasorron lisäksi maata raastoivat poliittiset ristiriidat. Reinin maakunnassa aktivistien ryhmä kampanjoi alueen itsenäisyyden puolesta. This poster was issued at the start of the so-called separatist uprising in the Rhineland in October 1923. The German market completely collapsed. You needed trillions of the things to buy a potato. And there were isolated voices in the west of Germany who just said things have got to the point now where we would be better independent, better to be a pro-French, independent Rhineland than to have any further part in Germany. And these people, in late October, with French encouragement, staged an uprising. Kahnin valokuvaajat tapasivat separatistijohtajia.
Heidän tunnuksenaan olivat puna-valko-vihreät käsivarsinauhat. Näiden värien he toivoivat koristavan itsenäisen Reinin maan lippua. Clearly they're trying to act the statesman here for Monsieur Khan's cameras. These they hoped would be the record of their first days in office. Poliittiset levottomuudet herättivät pelkoa alueen asukkaissa. Kauppiat suojasivat liikkeittensä ikkunat mellakoiden varalta. Clearly no one wanted to be out in the streets. They had no idea who might or might not shoot them or what would happen to them. There was this belief that these separatists were, as trade union officials put it, people of the worst sort. Krefeldin kaupungissa levottomuudet puhkesivat väkivaltaisuuksiksi. Lokakuussa 1923 separatistit hyökkäsivät kaupungintaloon haavoittaen yhtä poliisia. Kaupunkilaisia järkyttänyt tapaus päättyi lopulta poliisin murhaan. Tämä harvinainen valokuva on otettu rikospaikalta. Kuvassa näkyy myös murhaase. Uutiset Reinin maakunnan levottomuuksista levisivät nopeasti eri puolille maailmaa. The protests from London were almost unprintable. The reaction from the United States was one of incandescent fury. And so within 7 or 8 days, the French and Belgian authorities had issued instructions to their troops to arrest the leading separatists and to put a stop to the whole thing. And that was the end of the whole sorry affair. Separatistien haaveet itsenäisestä tasavallasta ja kumouksesta kuivuvat kokoon. Kahnin kuvaajat taltioivat filmille epätoivoon ajautuneen kansakunnan kamppailun, talouskriisin ja kaaoksen kourissa. Vuoden 1923 lopulla taloustilanne hieman koheni Saksan uuden valtakunnan kanslerin Gustav Stresemannin toimien ansiosta. Vuonna 1925 Stresemann toimi Saksan ulkoministerinä ja edusti Saksaa Locarnon sopimusneuvotteluissa. Hän onnistui lämmittämään siellä Saksan suhteita entisiin vihollismaihin. Euroopan valtionmiehet kokoontuvat Sveitsin Locarnoon keskustelemaan, miten tulevat konfliktit voitaisiin välttää. The Locarno treaties signed in 1925 were the real beginning of peacemaking in Europe after the Great War. They were first of all, and most importantly, the introduction of the idea of arbitration in international disputes. This meant, and it was very important, that the war was over, that people would not resort to arms in the future, but that they would try and negotiate their difficulties. Albert Kahn ja hänen kuvaajansa pääsivät paikalle Kahnin vaikutusvaltaisen kontaktin avulla. Mies oli Ranskan ulkoministeri Aristide Briand. That's a photograph of the French delegation. The central figure is Aristide Briand, and he was a superb politician. He got the conference off to a very good start because the German Chancellor Luther was making a rather long and ponderous speech about German sufferings. And Briand chipped in and said, "Oh, don't go on, you'll make us all cry." And then when Luther looked rather cross and put out, Briand made a kind of comical, terrified expression, and made Stresemann, the German foreign minister, burst out laughing. And that was absolutely characteristic of Briand. He had the sort of magician's way of changing the atmosphere of a meeting. Kahn kutsui myöhemmin Pariisin kotiinsa Britannian ulkoministerin Austin Chamberlainin, joka oli mukana Locarnon neuvotteluissa. Stresemann, Chamberlain ja Briand palkittiin työstään Locarnon sopimusneuvotteluissa Nobelin rauhanpalkinnolla.
And I suppose the essential point is that in Paris in 1919, Germany had had no alternative but to accept the peace treaty. It couldn't fight on. But the point about Locarno and then entering the League of Nations is here is Germany willingly, voluntarily accepting international obligations and becoming a full member of the League, and also therefore being acknowledged as a great power again and a civilized power. Eurooppa alkoi toipua sodasta ja ikävät muistot yritettiin hukuttaa hauskanpitoon. Myös Pohjois-Ranskan hienostunut rantakaupunki Deauville täyttyi matkaajista entiseen tapaansa. Deauville represented Paris by the sea. Just as Brighton was London by the sea, Deauville had horse racing, polo, and the casino. And this lovely beach. It was an area where people went to be on holiday. It was only 230 kilometers from Paris, an easy drive by the new automobile. And that is the way that Deauville is seen, as a day out, as a long weekend, or as a holiday place during the summer. Pariisin yöelämä oli toipunut sotavuosien hiljaisuudesta. Tanssisalit houkuttelivat pariisilaisia musiikin pyörteisiin. Well, because dancing was a spontaneous expression of freedom, you expressed that kind of fascination with being alive, fascination with rediscovering people of the opposite sex, of getting close to people of the opposite sex, openly for the first time. It had been frowned on during the war. It had happened, but it hadn't been covert. Now it was overt. Magic City was a very popular dance hall. And the footage is interesting because if you notice, there are a lot of women dancing with other women. And this reminds us of an important social fact. As a result of the First World War, there just weren't a lot of men of dateable or marriageable age around. Filmille tallentuivat kuvat Euroopan riemunhetkistä, mutta myös tekniikan uusista keksinnöistä. This is the golden age of aviation. The French were at the forefront of so much of aviation technology during this period. So, you know, there is this sense of them recording the glories of technology. During the war, France had produced an enormous number of aeroplanes. And aviation manufacturing was at a height in 1918. And so there was this great shift of aviation from the military sector into the private sector. And the fascination with flight remains one of the highest, if you like, legacies of the modernity of the First World War. Albert Kahnin haaveena oli taltioida kuviin maapallon elämää. Ilmailun kehittyminen tarjosi sen toteuttamiseksi aivan uuden kuvakulman. Eräs toinen tekniikan keksintö avasi näkymän, jota ei paljalla silmällä erottanut.
Filmikameraan asetettu mikroskooppi paljasti kaikkein pienimmätkin mikroorganismit. Kahn turvautui asiassa alan johtavan tiedemiehen Jean Comadonin apuun. Jean Commandant was a pioneer in the field of microcinematography. Films that allow us to see the infinitely small, to see inside our bodies, to see the evolution of cells within human blood, for example, are taking us into, the previously unseen in a way that, we could have never imagined. Scientific films, or popular science films as they were called in some places, were one of the surprise hits of early moving pictures. You find audiences being fascinated by, close-ups of cheese mites and microbes. Kahn otti Comadonin suojeluksensa ja rakennutti kartanonsa laboratorioon, jossa Comadon saattoi kehittää filmejään. He also funded the construction of a new ultra-microscopic camera which enabled him to do further research. And he worked there and produced, a good number of films between around 1923 and 1929. It seems that the Commandant films, in particular the films of time-lapse sequences of flowers blooming, were some of the most popularly and regularly projected of the Kahn films. Albert Kahnia kiehtovat niin tieteen ja tekniikan edistysaskeleet kuin maailman kansojen perinteet ja elämänmuoto. La guerre a été un moment qui a entraîné des bouleversements. Ceux-ci ont été enregistrés et la guerre finie, le projet revient à son propos de paix et on prend des vues, des paysages, de la vie quotidienne, de l'activité des gens. Planeetan arkisto sisältää paljon 20-luvulla otettua materiaalia ranskalaisten perinteistä, kuten simpukoiden keruusta ja viininkorjuusta. Kuviin tallentui sodan julmuuksista hiljalleen elpyvän maaseutu. Getting back to the land was a dream most French soldiers had when they were in the trenches. And when they returned to the land and started to build up again the lives that had been interrupted by military service, we can see a pride, we can see indeed a skill, and a partnership very frequently with women workers, which hadn't been there before the war. These amazing colour photographs show the obsession in the 1920s with the return to the land. Very much a theme of France in the 20s, as it had been during the First World War. The eternal peasant, the values of la France profonde, something which was there at the very backbone of the French military endeavour and of the victory of 1918. Kahnin arkiston valokuvat ja filmit ovat muisto ensimmäisen maailmansodan jälkeisestä ajasta, jolloin maailma toipui raskaista sotavuosista. Kuvat ilmentävät konfliktin seurauksia ihmisten elämään ja politiikkaan. Les années 20 sont exceptionnelles pour Albert Kahn, car ce sont les années d'espoir pour lui. Le monde est en train de chercher les conditions d'une paix durable, la prospérité revient tout doucement.
Et les archives de la planète reflètent aussi cela, car il y a de la légèreté par moments, il y a une très grande diversité, il y a une très grande richesse de cette période. '20-luvun loppuun mennessä Kahnin planeetan arkisto käsitti satoja filmikeloja ja yli 70 000 värivalokuvaa. Kuviin taltioitui yksi Euroopan käännekohta, jolloin maanosa ponnisteli sodasta kohti rauhaa. The photographs in the Kahn collection, they are extremely rare, and in particular to find them in such number and covering such a variety of topics, that is unique, to have a collection of that richness. Kansainvälinen Jazz-Sibelius-viulukilpailu kokonaisuudessaan Ylen kanavilla. Kaikki kilpailusta osoitteessa yle.fi/klassinen. Dawn Porter menetti äitinsä ja isoäitinsä rintasyövälle. Kuinka herkästi syöpä periytyy, kuka sairastuu ja kuka paranee? Uhkana rintasyöpä. Torstaina Teemalla. Mikä meitä naurattaa ja miksi? Prisma Studio tutustuu huumorin tutkimukseen ja etsii hauskan jutun reseptiä. Prisma Studio tiistaina, uusinta torstaina Teemalla. Suomen sotakorvauksista leivottiin menestystarina. Kuinka sodan kokenut kansa saatiin hankkeen taakse? Suomen historian myytit torstaina, uusinta perjantaina, Teemalla. Viisitoista kaupunkilaista jättää mukavuutensa ja lähtee viikoksi luontoon liikkumaan. Millainen on valtaväylien ulkopuolinen Suomi? Miltä liikkuminen tuntuu kehossa ja mielessä? Matkalla jossain Suomessa perjantaisin, uusinta lauantaisin, Teemalla.